Ensimmäisen ja toisen asteen polynomiepäyhtälöitä osataan ratkaista jo tässä vaiheessa. Ja toisen asteen polynomiepäyhtälöitä kun käsiteltiin, niin siellä esittiin tämmöinen, että x toiseen plus 2x miinus 3, vaikkapa on suurempi kuin 0, niin että miten tämmöinen ratkaistaan. Ja todettiin, että ratkaistaan se niin, että ratkaistaan ensin vastaava yhtälö, ja se kun siitä ratkaistaan, niin saadaan, että x on miinus 3 tai x on 1 toisen asteen yhtälön ratkaisukaavalla. Ja mitä sitten tehtiin toisen asteen epäyhtälöä ratkaistaessa, niin piirrettiin tyyppikuvaaja tästä epäyhtälön vasemmasta puolesta, kun siellä on niin kuin nolla yhdellä puolella epäyhtälömerkkejä ja kaikki muu toisella puolella. Kysymyksessä on nyt ylöspäin aukeava parabeli, koska x toisen kerroin on positiivinen. Ja sillä on kaksi nollakohtaa, eli miinus kolmonen ja ykkönen. Ja nyt kun kysymys kuuluu, että milloin tuo vasemmalla puolella oleva lauseke saa nollaa suurempia arvoja, niin se tarkoitti sitä, että milloin tuo kuvaaja x-akseli yläpuolella, se pitää olla kokonaan aidosti yläpuolella, eli vastausjoukkoon kuuluu ne pisteet, oho, tuli vähän väärä väri, että oranssia piti laittamani, niin vastaukseen tulee nuo miinus kolmosesta vasemmalle ja ykköstä oikealle olevat pisteet, eli vastaus x on pienempi kuin miinus 3, tai x on suurempi kuin 1. Näin. No vastaavasti ensimmäisen asteen epäyhtälöitä voitaisiin ratkaista samaan tyyliin, eli että ratkaistaan ensin vastaava yhtälö, löytää nollakohta, piirretään tyyppikuvaaja ja sitten tulkitaan siitä tyyppikuvaajasta. Eli esimerkiksi 2x plus 4 on pienempi kuin 0, ratkaistaan vastaava yhtälö, 2x plus 4 on yhtä suuri kuin 0, 2x on miinus 4, x on miinus 2. Korjataan vähän tätä käsialaa, pikkasen tuli sen verran huterava käsialalla tuota kirjoiteltu. Näin. Ja sitten piirretään tyyppikuvaaja tuolle alkuperäiselle, missä nolla on yhdellä puolella epäyhtälö ja kaikki muu toisella puolella, niin kyseessä on nouseva suora sen takia, että x:n kerroin on positiivinen, ja nouseva suora, jossa nollakohtana on miinus kakkonen, ja sitten luonnollisesti vasemmalla puolella negatiivisia ja oikealla puolella positiivisia arvoja. Ja nyt tähän vastaus luettaisiin sitten tuosta tyyppikuvaajasta, eli milloin lauseke saa nollaa pienempiä arvoja, niin vastaus, että kun x on miinus kakkosen vasemmalla puolella, eli tuosta noin, tuonne vasemmalle päin. No miten tämä nyt liittyy sitten n-asteisiin polynomiepäyhtälöihin, kun n on suurempi tai yhtä suurempi kuin 3? No se liittyy sillä tavalla, että esimerkiksi jos mietitään kolmannen asteen polynomiepäyhtälöä, niin ylipäätään minkälainen on kolmannen asteen polynomin kuvaaja? Jos tuossa on x-akseli, niin se kolmannen asteen polynomin kuvaaja voi olla semmoinen, että aiemmassa videossa näitä piirreltiinkin. Jos sillä on nolla, korjaan yksi nollakohta, niin se voi olla joko noin, tai sitten se voi olla niin, että se on nouseva myöskin. Ja se voi tehdä tuommoisen mutkan joko x-akseli alapuolella tai x-akseli yläpuolella. Ja sen mutkan jyrkkyys voi myös vaihdella, että se voisi olla myös tämmöinen vähän jyrkempi mutka noin. No, mitä muuta se voi tehdä? Se voi tehdä sillä tavalla, että sillä on kaksi nollakohtaa. Eli esimerkiksi niin, että sillä on tommonen, että se käy sivuamassa x-akseli ja sitten se vähän nousee ja sitten tippuu taas alapuolelle. Tai se voi tehdä niin, että se menee läpi tuonne alapuolelle ja käy sivuamassa tuolta alakautta ja lähtee taas jatkaa alaspäin. Ja sama voi olla tietysti semmoisena, että se on ylöspäin menevä, että tulee tuolta noin ja noin, tai tohon tyyliin. Ja sitten on vielä se kolmas mahdollisuus, että sillä on kolme nollakohtaa, tekee joku tuommoisen mutka, joko matkalla vasemmalta oikealle ylöspäin tai sitten alaspäin. No nyt mikä mulla on tässä pointtina, että miksi mä piirtelen näitä kuvia? Pointti on se, että erityisesti tässä kahden nollakohan tapauksessa, näin tai toinen kuvaaja näin tai kolmas kuvaaja tolla tavalla ja vielä viimeinen mahdollinen tapaus, eli tuosta sivuaminen ja noin, niin se mikä tässä nyt on pointtina, niin on se, että jos me pelkästään ratkaistaisiin samaan tyyliin jatkamalla, että ratkaistaan
nollakohat ja sitten vaan siitä suoraan päätellään. Niin esimerkiksi tässä tapauksessa, jos nollakohtia saataisiin, meillä olisi joku kolmannen asteen polynomi epäyhtälö, eli ax kolmanteen plus bx toiseen plus cx plus d on vaikkapa pienempi kuin nolla. Tämä voisi olla muokattuna, se ei välttämättä tarvitse aluksi olla tuommoinen, että siellä voi olla epäyhtälömerkin molemmilla puolilla jotain x-iä ja lukuja, ja sitten siirretään ne kaikki x-et ja luvut ja muut yhdelle puolelle ja nolle ja toiselle puolelle, ja sitten sen jälkeen lähdetään ratkaisemaan sitä. Niin nyt jos me saataisiin tälle kaksi nollakohtaa, eli vaikkapa x on miinus yksi, ja x on vaikkapa kolmonen, niin me ei voida tietää pelkästään tämän perusteella, näiden kahden tämän nollakohtatiedon perusteella, että onko meidän kuvaaja, niin jos tuossa olisi miinus ykkönen ja tuolla olisi kolmonen noin, ja vastaavat näissä muissa, siellä olisi miinus ykkönen ja kolmonen. Ja, niin pelkästään tästä nollakohtatiedon perusteella ja tämän aan arvon mukaan päättelemällä, niin me ei voi tietää, että mikä tulee kysymykseen näistä kuvaajista. Nimittäin jos a on positiivinen ja meillä on nämä nollakohdat, niin meillä on kaksi vaihtoehtoa. Nuo kaksi tuossa. Jos A on negatiivinen ja meillä on kaksi nollakohtaa, niin silloinkin meillä on kaksi vaihtoehtoa, eli tuossa noin. Eli tarvitaan jotain parempia keinoja tämän asian tarkastelemiseksi. Ja nyt merkkikaavio, vähän huonolla käsialalla kirjoitettuna, niin merkkikaavio on semmoinen apuväline, jonka avulla saadaan tämmöinen tilanne käsiteltyä. Ja nyt tietenkin, jos tätä polynomiastetta kasvatetaan, niin meille tulee lisää tämmöisiä tilanteita, joista ei voida pelkästään näiden nollakohtien lukumäärän ja tuon korkeimman asteen termin kertoimen perusteella päätellä, että minkälainen se kuvaaja on. Jos nostetaan astetta vaikkapa neljänteen asteeseen, niin näitä tämmöisiä vaihtoehtoisia tapauksia tulee aina vaan lisää ja lisää. Ja tämän takia siis tarvitaan merkkikaavio apuna epäyhtälön ratkaisuissa. Ja kirjoitellaan sitten vaiheet tuommoisen n-asteisen polynomiepäyhtälön ratkaisemisesta. Ja ensimmäinen vaihe on se, että ratkaistaan sen tarkasteltavan lausekkeen nollakohdat. Ja kun se on tehty, niin esitetään se lauseke, eli jos meillä oli epäyhtälö ax kolmanteen plus bx toiseen, plus cx plus d, vaikkapa on pienempi kuin nolla tai suurempi kuin nolla tai pienempi tai yhtä suuri tai suurempi tai yhtä suuri, niin tuo oranssilla merkitty osa, niin sille ratkaistaan nollakohdat. Ja sitten kun se on tehty, niin esitetään se oranssilla oleva osa tekijöihin jaettuna. Kolmas vaihe on sitten, että piirretään merkkikaavio. Ja kohta katsotaan, että mitä se merkkikaavion tekeminen tarkoittaa. Ja neljäntenä sitten, että tulkitaan ratkaisu merkkikaaviosta. Eli siinä olisi meidän vaiheet, jolla lähdettäisiin tämmöistä taklaamaan tämmöistä n-asteista polynomiepäyhtälöä. Ja tehdään nyt esimerkki, joka on sellainen, että sillä on juurikin nuo samat nollakohdat, mitkä tuolla äsken todettiin. Eli miinus ykkönen ja kolmonen. Ja nyt tehdään semmoinen esimerkki, että meillä on valmiiksi tehty tämä tekijöihin jako. Eli pääpointtina nyt tässä on katsoa, että minkälainen on merkkikaavio ja miten semmoinen laaditaan. Tekijöihin jako on harjoiteltu aikaisemmin, joten tehdään semmoinen, että ykkös- ja kakkosvaihe on jo tehty meille valmiiksi. Eli tämmöinen epäyhtälö, että x plus 1 toiseen kertaa x miinus 3 on pienempi kuin 0. No siinä on esitetty tekijöinä tuo polynomi, ja tämä vastaisi sellaista epäyhtälöä, että x kolmanteen miinus x toiseen miinus 5x miinus 3 on pienempi kuin 0. Tuosta jos nuo sulut kerrottaisiin auki, niin siitä tulisi tollainen. Mutta tosiaan tekijöihin jako oli meille jo tehty valmiiksi siinä. Niin nyt tehdään merkkikaavio, eli kirjoittaa tähän näkyviin sana merkkikaavio. Ja siihen merkkikaavioon kirjoittaa näkyviin jokainen noista tulontekijöistä. Kirjoittaa jokainen tulontekijöistä tänne erikseen omalle rivilleen, eli x plus 1 toiseen ja sitten x miinus 3.
Ja sitten tehdään tämmöiset rivit tähän näin. Vähän tämmöinen taulukon näköinen hässäkkä. Ja sitten tänne kirjoitetaan sana tulo, eli noitten kahden lausekkeen tulon merkki, eli positiivinen tai negatiivinen. Ja sitten me tiedettiin, että nollakohat on x on miinus yksi ja x on 3. Se nähdään siitä, että jos tuonne sijoittaa x paikalle miinus ykkönen, niin tulee miinus yksi plus yksi, eli 0, potenssiin 2, sitten tulee 0. Vastaavasti, jos tonne sijoittaa kolmonen, niin tulee 3 miinus 3, eli 0, ja sitten tulee sitten 0 kertaa tuo lauseke. Eli jos tulon nollasäännön mukaan kumpi tahansa tulon tekijä on 0, niin silloin myöskin tulon arvo on 0. Ja nyt, kun tiedetään, että 0 kautta miinus 1 ja 3, niin merkitään tähän meidän merkkikaavioon pystyviivat miinus 1 ja 3 kohille. Näin. Ja nyt sitten mietitään, että minkälaisia arvoja x plus 1 potenssiin 2 saa, jos x on miinus 1 vasemmalla puolella. Ja jos tämä helpottaa ajattelua, niin voitaisiin tehdä sillä tavalla, että laittaa tämä x plus 1 kahteen kertaan sinne näkyviin. Eli tämä voitaisiin kirjoittaa näin, että x plus 1 kertaa x plus 1 kertaa x miinus 3 on pienempi kuin 0. Ja nyt tehdään sillä tavalla, että kirjoitetaan tuo meidän merkkikaavio niin, että nämä kukin tekijä on siellä omalla rivillään, niin se helpottaa vähän meidän ajattelua tässä tilanteessa. Eli lisätään tuonne meidän taulukkoon yksi rivi. No niin, ja nyt meillä on jokainen tulontekijä omalla rivillään, ja sitten voidaan miettiä ihan tuttuja käsitteitä hyödyntämällä, eli x plus 1, niin sen tyyppikuvaaja on nouseva suora, sillä on nollakohtana miinus 1, miinus 1 vasemmalla puolella negatiivisia arvoja ja oikealla puolella positiivisia arvoja, tämä oli siis y on x plus 1. Joten tänne merkkikaavioon merkataan suoraan tuosta, eli miinus 1 vasemmalla puolella tulee negatiivisia arvoja ja oikealla puolella positiivisia arvoja. Vastaavasti sitten tuo toinen tulee täysin samalla tavalla. Ja sitten x plus 3, korjaan x miinus 3, sen tyyppikuvaaja on myöskin nouseva suora, ja nollakohtana on arvo 3. Tämä on siis y on x miinus 3 suora. Ja vasemmalla puolella negatiivisia ja oikealla positiivisia arvoja, eli merkataan kolmosen vasemmalle puolelle miinusmerkit ja kolmosen oikealle puolelle plusmerkki. Ja nyt sitten kautan tästä merkkikaaviosta tämän tulon arvo, eli siellä on 3 sulkulauseketta, ja jos miinusmerkkejä on pariton määrä, niin tulon arvo on negatiivinen, eli tuossa tulee negatiivinen tulon arvo. Jos on miinusmerkkejä pariton määrä, siinä on taas pariton määrä yksi kappale, tulee negatiivinen arvo. Jos on pelkästään plussaa, niin silloin tulee positiivinen arvo. Noin. Ja tästä sitten tulkitaan meidän ratkaisu. Ja nyt pitää olla tarkkana tässä tulkinnassa. Tuossa rajapisteessä, miinus ykkösessä ja rajapisteessä, eli kolmosessa, tämä lauseke saa arvon 0. Ja meiltä kysyttiin, että milloin lauseke on pienempi kuin 0. Niin kumpikaan näistä rajapisteistä ei voi kuulua mukaan siihen meidän ratkaisujoukkoon. Merkataan ratkaisujoukko oranssilla, eli merkataan siihen tuommoinen onttoympyrä, että ainakaan kumpikaan näistä rajapisteistä ei tule kuulumaan siihen ratkaisujoukkoon. Ja nyt sitten merkataan täältä ne, missä on miinusta, eli missä tulo rivillä on miinusmerkki, niin ne huomioidaan. Ja siinä on meidän ratkaisu. Ja nyt kirjoitellaan lopuksi tänne vastaus, eli tulkitaan ohjeiden neloskohta tulkitse ratkaisu merkkikaaviosta, niin kirjoitetaan tänne, että vastaus. Ja miten me kirjoitetaan? Tämä voidaan kirjoittaa kahdella eri tavalla ainakin. Yksi tapa on se, että kirjoittaa, että x on pienempi kuin 3 ja x on eri suuri kuin miinus 1. Eli otetaan miinus kolmosesta vasemmalle päin kaikki, paitsi se miinus ykkönen kielletään siitä. Toinen vaihtoehto voisi olla esittää tämä niin, että kirjoitetaan tuo pätkä yhtenä pätkänä ja tuo pätkä toisena pätkänä. Eli että x on pienempi kuin miinus 1
tai x on miinus ykkösen ja kolmosen välissä. Eli molemmat näistä on sisällöltään täysin sama asia, ja on ihan makuasia kumman niistä ilmoittaa, mutta itse käyttäisin tuota ensimmäistä, se on vähän ehkä lyhyempi kirjoittaa. Eli x pienempi kuin 3, mutta miinus ykkönen ei saa olla. Ja vilkaistaan sitten lopuksi vielä viimeisenä asiana, miltä tämä näyttää kuvaajasta. Eli Wolfram Alphalla piirsin kuvaajan tuosta, eli wolframalpha.com. Eli syötin pelkästään, että x plus 1 potenssiin 2 kertaa x miinus 3. Ja palvelu tulkitsi sen tuossa muodossa, se oli just se mitä mä halusin. Ja kuvaaja näyttää tollaiselta, että tullaan alhaalta päin, sivutaan x-akselia, mennään vähän alaspäin ja sitten mennään x-akselin läpi. Se, että sivutaan x-akselia tuossa kohtaa, niin se nähdään itse asiassa tuosta, että tuossa on kaksoisjuuri x plus 1 potenssiin 2. Ja sitten on x miinus 3 erikseen, eli kohta 3 on nollakohta ja kohta miinus 1 on nollakohta. Mutta melko pitkä video tuli tästä ja lopetellaan tähän kohtaan ja palataan seuraavassa videossa taas uusiin haasteisiin.